Poroso Heikki Holsti. Tänään ollaan täällä Myllypurolla, Ylöjärven Myllypurolla, Siivikkalan alueella. Ja tarkoitus olisi tänään taas sähkökoe kalastaa tää Myllypuro. Sami Ojala on täällä meikäläisen messissä. Toimii myös Näsijärven lohikalayhdistyksessä. Ja sitä kautta tehdään yhteistyötä sitten tämän vesistön tilan parantamiseksi. Eli tosiaan tää Myllypurohan on sähkökoe kalastettu 2 kertaa. Ensin sen inventoinnin yhteydessä minulla todettiin, että se ei ole taimenta. Sen jälkeen alettiin istuttaa taimenta materasia istutuksilla. Ja sitten seuraavana istutuksen jälkeisenä kesänä sähkökalastettiin tämä ensimmäinen kerran. Ja todettiin, että ne istutukset oli onnistunut todella hyvin. Niitä poikasia tuli todella paljon ja parhaalta koealta tuli 82 kappaletta. Sitten tehtiin tämä toinen vuoden istutus. Pantiin 2,5 litraa mätiä tänne 5 eri paikkaa. Ja nyt tänä vuonna ollaan uudestaan sähkökoe kalastamassa sitä paikkaa. Ja tämän päivän tavoitteena on katsoa 1, miten tämän vuoden mätiraseistukset on onnistunut. 2, miten viime vuonna ne poikaset ja 10-senttiset poikaset on nyt, miten paljon niitä nyt tänä vuonna tässä on. Ne on tommosia 15 senttisiä ehkä. Ja mielenkiintoista katsoa, että miten paljon niitä nyt tässä on. Paljonko niitä on säilynyt siinä. Ja 3 tavoite on sitten se, että tämä kohtakin tässä tullaan kunnostamaan syksyllä 2016. Ja nyt mielenkiintoista katsoa, että paljonko tässä on nollikkaita ja 1 poikasia ennen kuin tätä aletaan kunnostaa. Ja se tavoite tietenkin tässä on se, että kunnostuksen jälkeen tuossa on enemmän suojapaikkoja taimenille ja siinä tiheydet kasvaa kunnostuksen myötä. Yksi Sami, 0 Heikki. Tuossa takas, Avialla. Tule. Yksi Sami. Oho, katsottu iso nolli. Kato, saa sammakko, ihan helvetti. Näin, Avialta mennä. Tulee pohjapytää. Käyttää. Ei, mitä? Pohjassa tossa. Kato, kyllä tää 1 on. No niin, nyt tulee iso. Ei oo vehe kunnossa. Tossa. Joo, sääkäs. Vaan. Sinne. 3. No. Ensimmäinen 1. Siinä näkee nollikka ja 1 ero. Tämän vuoden poikainen ja viime vuoden poikainen. No niin. Menee pakoon. Siinä. 1. Sieltä näkee varmaan kivat. Tulee 1. Mitä näkee? Ei. Tuolla meni vähän isompi. Ja vaan tulee sillä läsähti isompi. 1. Se on varmaan merkattavaa koko melkein. Hei. Mä teen tämmösen koukkauksen. Tee peli liikkuu. Kun täällä pöyhii. Joo. Tässä on aika hyvä kohta. Tässä on. Mä lähden tuleen tällä sinne. Joo, nappi pohjassa vaan. Särkiin. Onko? Oo, ainakin. Ota särki mukaan. Tossa on taima. Hei. Tästä voisi nyt nähdä sitä, että tässä on niitä nollikkaita, tämän vuoden poikasia, alle 10-senttisiä. Tossa on kato iso. On siinä kyllä vähän isompiakin. No joo, kyllä. Joo.
Mutta ei ne varmaan välttämättä mene noitten ykkösten kanssa sekaisin. Ei. Ja näitähän taisi olla viimeksi tässä 30 kappaletta, niin nyt äkkiseltähän ottuna nyt on vähemmän. Mutta koko on kyllä muutamat on aika isoja. Joo. Ja sitten on näitä ykkösiä. Samalla koealla tuli sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6 näitä ykköstä ja muutama varmaan pääsi karkuun, että kaikkia niitä ikinä saa. Ja tässä näkee yleensä tätä määrää tai suhdetta, että kun pitää olla paljon mätiä, paljon pieniä, jotta tulee 1-vuotiaita ja jotta tulee sitten niitä isoja, jotka vaeltaa sitten sinne Näsijärven syömään. Ja sitten joku vielä tulisi takaisinkin päin, että pitkä on matka ja niin päin. Äijä kävi vetää sitä pinnasta jotain. Kato, kyttäilee. Toi noin. Ei ookin. Kova äi. Kato. Oh. Katso safkaa. Oh. Haukkaa. Miss calm down. 69 ja 5. Naiset hermostuu sulle hetki aina. Nää nyt äreitä nää pikkusta. Niin. 78 ja 6. Eiks nää lävistykset on nykyään muotia? Ne on muotia. Näköjään taimenillekin siirrettiin laittaa. Hyvä Heikki, nyt se alkoi kulkea. No niin, siinä on Myllypuron ensimmäiset merkatut taimenet valmiita kohti Näsijärven vaellukselle. Toivottavasti ne antaa arvokasta tietoa tulevaisuudessa tämän taimenkannan elvyttämiselle, kotiuttamiselle. Oikeat termit. Mitäs tänään syödään lounaaksi? Hoviruoka. Ihan Oletko itse kuullut siitä Pekasta ja siitä hoviruokasta? Ai lihapiirakasta? Niin. En oo itse asiassa kuullut, kyllähän mä Teemu kertoi siitä. Hoviruoka ja juotava jukuri. Onko ne lämpöisiä? Ei, ne on lämpöisiä. Ne varmaan on, mutta mitä väliä. Siitä. Onks tää nyt se juttu? Tää on hyvä. Aika teollinen makumaha. No onko hoviruuassa? Tässä on tuota. Ui, tää on linnunmaitoa. Ja se ei oo teollisen maku. Ei. Seuraava paikka, Siivikkalan tie. Yläpuoli. Kunnostettu paikka. 2015. Miten taimenkanta on muuttunut kunnostuksen jälkeen? Paljonko tulee 1+ nollikkaiden lisäksi? Paljon tässä oli? 27 yhteensä 18 nollika. Paljonko sitten tekee ykkösiä sitten lopua? 9. Yes! Puutarhakarkulaista. Siivikkalan tie yläpuolinen koski. Ja tämä tosiaan kunnostettiin silloin 2015 ensimmäisen kunnostuksen yhteydessä. Ja tässä on tää niska-alue nytte. Ja tässähän oli kanssa, tehtiin sitä soraikko. Se soraikko on yleensä aina vaaleeta, mutta se tummuu ensimmäisen vuoden aikana. Ja totta kai siihen jonkun verran kiintoainettakin tulee. Ja tässä äsken oli tässä niskalla oli jonkunlaista elämää, kävi joku pinnassa, niin käydään kattoo. Ja tässä nyt oikeastaan näkee tätä soraikkoa nyt, että miten se on. Tässäkin kohtaa hiukan liettynyt, tai aika voimakkaastikin. Rihma levää kasvaa, siellä meni kala. Rihma levää kasvaa ja niin päin pois. Ja näissä on hyvä sitten välillä hoitaa näitä, kun on kunnostettu, niin sitten määrä vuosina sitten tulla puhdistamaan niitä, että taimen lisääntyminen olisi parempi. Taas siinäkin lähti toinen. Tässä on varmaan nyt useampia kaloja nyt kun tullaan sähkökalasta.
Missä nyt oikealta ohi? Tästä kun se oli kalan videossa käytiin pikkupoimia kuuttuna. Ai jaa! Kalaviljelaiset. Joo. Hyvä, missä vaan. Nappi ei lähde pois vaan, kun tää vaan kun surppaa, niin pitää vaan ei liikaa. No joo, alle 10 senttisiä on tämän vuoden poikaset ja 20 senttisiä on noin viimevuotiset. Joo, kasvaa hyvin tässä kyllä. Tätä uudestettiin noin tossa. Joo, pantiin kutosurraa kyllä. Huomenna uudet talkoot tuolla ylempänä. Ei taivista läpi. Tuossa on opa. Tule, älä nosta haavia. Tuli siihen. On täällä. Mutta se sitten vapaasti kalastaa, kun ne kasvaa kiloisesti. No, vesialueesta omistaa yleensä päättää kalastusasioista. Sanotaan näin, että tämän vuoden alussahan ELY-keskus viranomainen määrästä asetti, että tämmöiset rasvainväliset luonnontaimenet on kokonaan rauhoitettu kalastuksen takia. Ei se ainakaan niinku tarkoituksenmukaisesti. Niin, tuolla on kiinni. Siivikkalantie yläpuolen kohdalta tuli tämmönen erikoinen tulos nyt tällä kertaa. Eli tämähän oli se paras paikka viime vuonna, missä tuli 82 nollikasta taimenta, eli tässä, tämän kokoisia. Ja sitten tänä vuonna näitä nollikkaita näköjään olevan kuin 10 kappaletta ja näitä ykkösiä, tuo nollikas, ykkösiä sitten tämän verran. Tietenkin kaikkia kaloja ei saatu saaliksi, että sitä ainakin kolme tämmöistä isompaa, jolle enemmänkin karkas ja nollikkaitakin varmaan meni ohitte, mutta siinä mielessä. Ja tää nyt oikeastaan tutkijalle jää päivänvaivaksi nyt sanoa, että minkä takia näitä nollikkaita oli näin vähän, että onko nämä isommat ajanut niitä pienempiä taimenia sitten muualle vai mikä siinä sitten on syynä ollut, onko siinä tulva vienyt tuolla koealalta ne keväällä pois ja niin poispäin. Kumminkin se kuoriutuminen oli onnistunut hyvin ja mätimunia ei ollut jäänyt niihin rasioihin, niin ei se ainakaan siitä ole kiinni ollut. Mutta kyllähän tässäkin ihan hyvä tulos siinä mielessä, että poikasia on kuoriutunut, on säilynyt ensimmäisestä kesästä ja tässä on vielä näitä ykkösiä, jotka on ollut jo yli vuoden tässä kotijoessa ja tänne leimaantuneita. Näin on. Näin on. Äijä puhuu vähän, mutta asiaa. Näin on. Näin on. Näin on. Siinä oli Myllypuron 3. sähkökalastuspäivä. Ensimmäinen oli inventoinnin yhteydessä, toinen oli viime vuonna ensimmäisten istuttujen yhteydessä ja 3. oli toisten istuttujen jälkeen. Onko sulla mitään sanottavaa? Tuli taimenia 0 plussaa ja 1 plussaa. Ja lukumäärät oli semmoista. Nyt tästä viimeiseltä tuli vain 4 taimenta yhteensä ja sitä edelliseltä tuli 9 ja sitten tuli 14 ja Vielä? No ensimmäisestä paikalta tuli melkein 30. 30 kappaletta. Se oli varmaan paras. Siihen Joo. väliin sitten muuta. Kerettiin 6 paikkaa. 6 paikkaa vedettiin tänään. Joo, sipastiin. Ja ehkä semmonen havainto oli se, että nollikkaita tuli kaikilta koealoilta, paitsi siltä alimmaiselta, missä ei myös istutettukaan.
Nollikasmäärät oli pienempiä kuin viime vuonna, silloin ekalla kerralla. Tosin ne kyllä onnistui yli odotuksen silloin. Tämänpäiväinen tulos ehkä voi pitää normaalina tai jopa hyvänä, kun niitä kumminkin tuli 10 kappaleita. Ja sitten tuli niitä 1+ tuli hienosti ja aika laajalta alueelta sitten, että joka paikasta tuli niitä. Ja nekin on säilynyt täällä joessa tai purossa jo niin kuin melkein 1,5 vuotta jo. Hyvin paras 1+ taisi olla 24 senttiä ja 0+ taisi olla joku 120 milliä. 24 senttinen on älyttömän iso niin kuin 1+. Se on periaatteessa sen kokoinen kala, joka lähtee tuonne Näsijärveen ja vaeltaa. Sen taimenen vaelluksen selvittämiseksi niin me laitettiinkin niitä T-ankkurimerkkiä selkään niille taimenille. Niin tuli varmaan laitettua nyt 20 kappaletta, ylittekin varmaan laitettiin niitä. Ja ehkä tulevaisuudessa tätä hommaa jatketaan täällä ja niitä pitäisi saada merkattua 50 tai 100 yksilön väliin, että ne antaisi jonkunlaista tulosta, kun ne lähtee tuonne vaeltaan Näsijärveen toivottavasti. Ja jos niitä joskus pongataan täällä taimenia kutupuuhissa tai syksyllä muutenkin, niin on jännä nähdä sitten, että pystyykö niitä merkattuja yksilöitä sitten näkemään siellä sitten, kun se keltainen merkki on selässä, niin se auttaa se semmoistakin havainnointia tekemään sitten. Et tässä on kyllä hyvä lähteä eteenpäin ja varmaan seuraavan kerran kunnostuksessa nähdään ja siirrytään uuteen paikkaan kunnostamaan ja pannaan sinne kutusoraa ja suojakivikkoa ja luodaan taimenelle paremmat eliolosuhteet. Heti huomenna. Niin, ajattele, se on huomenna. Pieniä siivuja ja se on moro. Moi! Ja se ei ole teollisen makuista. Ei. Ei mitään. Oho. Mitä meni tuossa? Mikä meni? Asiakas. Se on toinen tässä näkyy. Nuori asiakas ja vanha asiakas.